tervetuloa pitkästä aikaan mun uuden videon pariin. Vaalien jälkeen on pitänyt pientä videoiden tekotaukoa. Oikeastaan on vain odottanut sitä, että miten hallitusneuvotteluissa käy ja minkälaista hallitusohjelmaa tuolta nyt sitten pukkaa meidän iloksi tai suruksi. Ja on siis latailut ihan omia akkuja tässä näin kaikessa rauhassa ja hiljaisuudessa. Mutta tänään siis hallitusohjelma julkaistiin ja on kyllä aivan karseaa kyytiä luvassa meille kaikille seuraavan 4 vuoden ajan, tai toivottavasti vähemmän kuin 4 vuotta. Mutta etenkin näin keskituloisena palkansaajana minulle on luvassa pelkkää kaktuksella. Tilanne on siis aivan järkyttävä. Tuosta kattelin vähän lävitte, että mitä minulle on oikein luvassa omilla elämäntavoillani. No, ensinnä tulee bensa- ja dieselveron korotus. 250 miltsiä lisää, ja koska tällä hetkellä verokertymä on se 3 miljardia, niin se tarkoittaa lähes 10% korotuksia bensa- ja dieselveroon. Aivan järkyttäviä summia tulet maksamaan enemmän polttoainepumpulla, mutta eihän se riitä. Eli ruuhkamaksuja on mahdollisesti tulossa ainakin pääkaupunkiseudulle, ehkä muihinkin isompiin kaupunkeihin, että liikkuaksesi sinun täytyy vaan kaivaa kuvetta lisää ja lisää. No mitä sitten tulee asumiseen, niin ei sekään hyvältä vaikuta. Ensinnäkin asuntolainojen korkovähennykset poistuu nyt sitten kokonaan, eli se vähäinenkin lohtu tästä katoaa ihan täysin. Mutta myös kiinteistövero nousee, mikä tulee olemaan aika merkittävä isku monelle. Myös pienituloisille, ja sitten on jätevero saattaa tästä nousta, semmoinen pakkausvero. Se vaikuttaa aika merkittävästi myös näihin asumisen kustannuksiin. Ja sitten tietenkin monelle kotitalousvähennyksen supistuminen on aika paha isku vasten kasvoja. No, mitä sitten taas tulee siihen, kun köpöttelee tuonne ruokakauppaan? No, totta kai polttoaineverojen nosto vaikuttaa myös ruoan hintaan kautta linjan. Mutta siellähän sitten iskee vanhat tutut virvoitusjuomaverot, sokeriverot, näitä nostetaan. Ja jos vähän enemmän myös haluat hedonistisesti nauttia elämästäsi, niin alkoholivero nousee jälleen. Eli turvaan tulee ihan kympillä, kun sinne Alkon oven ripaa kehtaatkin mennä kiskomaan. No sitten tulee vielä yksi tämmöinen kirsikka kakun päälle, eli työperäisen maahanmuuton lisääminen Suomeen. No, tämähän tarkoittaa, mulla on esimerkiksi tällä kokemusta tietenkin paljon ravintola-alalta, niin sitä, että tämmöisille etenkin matalapalkka-aloille, niin tulee sitten työvoimaa ulkomailta yhä enemmän ja enemmän polkemaan sinun ja minun palkkoja ja työehtoja. Onko meillä kohta enää työpaikkojakaan? No, sen aika sitten näkee tulevaisuudessa, että onko kohta enää edes murheita siitä, että kuinka paljon asuminen maksaa tai kuinka paljon limppari maksaa kaupassa, koska todennäköisesti lähtee työpaikat alta, eikä ole varaa edes autolla enää liikkuakaan ja asuu jossain sillan alla. Eli kiitos Rinne tästä kaikesta. Kaktuksella aivan niin. Ja keskituloisena tosiaan mitkään verohelpotukset niin kuin ansioveroissa tai näissä ei tule millään lailla koskemaan minua. Minä vain maksan ja maksan ja maksan ja maksan. Mut jos sinäkin kaikelta maksamiselta jaksat vielä antaa peukkua tälle videolle, niin anna ihmeessä peukkua ja pistä seurantaan tai pistä sivutykkäysnappia, kellon kuvaa, kaikkea mahdollista saa painella, jotta näet jatkossakin minun tekemiä videoita. Adios!